Kello alkaa tasan 1, joten tervetuloa lämpimästi kaikille mukaan tähän meidän Suomen aktiivisin työpaikka palkintoon pohjaavaan tilaisuuteen parhaista parhaat vuosimallia 2023. Mukavasti porukkaa ilmoittautunut linjoille ja tallennetta pääsee sitten seuraamaan jälkikäteen. Lyhyesti, mistä on tässä tarkalleen ottaen kysymys, eli ollaan käymässä läpi tänään esittelyä, päästään tutustumaan tuolla urheilugaalassa hiljattain esitettyihin Suomen aktiivisen työpaikka-finalisteihin, ja tänään päästään kuulemaan mielenkiintoisia keinoja toteuttaa henkilöstöliikuntaa siellä erilaisissa työyhteisöissä, tässä tapauksessa niin sanotusti parhaissa työyhteisöissä. Mun nimi on Reda Ullman ja mä juoksutan tänään tätä tilaisuutta ja edustan tässä Boosti 360 työhyvinvoinnin ohjelmaa, jonka taustalla on 13 liikunnan aluejärjestöä. Sen verran meidän toiminnasta, että jos henkilöstöliikunnan kehittäminen sellaisenaan kiinnostaa, niin meiltä löytyy myöskin henkilöstöliikunnan verkostoja, jossa on erilaisia asiantuntijatilaisuuksia ja tarjoaa myöskin hyvän tilaisuuden verkostoitua muiden työhyvinvoinnista kehittämisen vastaavien kanssa ja ylipäätänsä työstämään näitä asioita eteenpäin. Parhaista parhaat tilaisuus järjestetään vuosittain tähän samaan aikaan urheilugaalan jälkeen, ja tuolta saattaa vielä hetken aikaa löytyä edellisvuosien tallenteet myöskin meidän YouTube-kanavalta, jonne tämä tallenne tänään tulee. Mutta pitemmittä puheitta niin pyytäisin pistämään kameraa päälle sieltä päivän tähdille, eli meidän edustajat työyhteisöistä. Ja tässä vielä näkyvillä sitten nimet ja firmat, jotta pysytte sitten kartalla, että missä mennään. Mutta aivan älyttömästi onnea vielä ensinnäkin kaikille tässä kohtaa. Meillä oli upea gaala ja upeat palkittavat ja hienoa, että kaikilta on päässyt edustus tänään mukaan. Tehdään sillä lailla, että mä pistän hetkeksi tuossa diaesitystä piiloon, niin päästään esittäytymään. Ja mennään itse asiassa siinä järjestyksessä, että saatte ensin esittäytyä ja sen jälkeen katsotaan noin sitten teidän esittelyvideot. Lähdetään vaikka järjestyksessä, jos voittajasta liikkeelle, eli Mehiläinen ja Tatu sieltä ensimmäisenä. Jes, terve vaan kaikille ja mahtavaa olla täällä ja kiitos hienosta tunnustuksesta ja myöhemmin sitten menen vähän syvemmin siihen, että mitä kaikkea me ollaan tehty ja minkälaisilla tuloksilla ja vaikutuksilla, mutta mä oon tosiaan Mehiläisellä henkilöstöjohtajana ja ollut noin 5 vuotta Mehiläisen palveluksessa ja itse erittäin aktiivinen liikkuja myöskin. Kiitoksia ja tervetuloa Tatu. Jatketaan sitten FCG-suuntaan. Tommi voisi ottaa seuraavan puheenvuoron. Pistäkö vielä mikrofonin päälle? No, sama juttu käy joka kerran. Joo, hyvää iltapäivää kaikille ja omastakin puolesta onnittelut Mehiläiselle hienosta tunnustuksesta. Joo, mä oon Tommi Kajassuja ja FCG-toimitusjohtaja. Ja oma tausta tulee tuolta palveluliiketoiminnasta, ja jossa tietysti niin kun ihmiset tekee sen yhtiön rahavirrat, niin ne tekee meilläkin FCG:ssä, ja sen takia niin tietysti nämä teemat on tärkeitä niin henkilökohtaisesti tietysti kun myös yhtiön kannalta. Ja vähän niin kuin Tatu sanoi, niin itselläkin tuo aktiivinen liikkuminen on kyllä vahvasti omassa arjessa läsnä. Kiitoksia ja tervetuloa mukaan. Sitten vielä Katin esittäytyminen ja Pohjantähti. Joo, kiitos. Ja onnittelut tosiaan vielä Mehiläiselle ja FCG:llekin hienosta sijoittumisesta tähän joukkoon. Mun nimi on Kati Knopp-Nyholm ja toimin henkilöstöjohtajana Pohjantähdessä ja
tänään kiva päästä juttelemaan näistä teemoista ja voin sitten vähän kertoa enemmän meidän yrityksestäkin. Tervetuloa myös Katille ja Pohjan tähdelle. Jatketaan seuraavaksi sitten näihin esittelyvideoihin, jos ei joku ole niihin vielä törmännyt, niin saatte nopeasti semmoisen hyvän yleiskäsityksen siitä, että minkälaisista ratkaisuista ja työyhteisöistä puhutaan. Tehdään vielä vahvistetaan äänet päälle. Finnish Consulting Group Oy eli FCG työllistää yli 500 henkilöä 13 toimipisteessä eri puolilla Suomea. FCG:llä liikunta ja hyvinvointi ovat tärkeä osa yrityksen toimintakulttuuria jo siksikin, että yhtiöllä on strateginen tavoite olla alan halutuin työpaikka. Yrityksen johto on ottanut toiminnan organisoimisessa aktiivisen roolin ja johtaa joukkojaan omalla esimerkillään. FCG järjestää koko henkilöstölleen monipuolista hyvinvointia tukevaa toimintaa. Se voi olla niin päivittäistä taukoliikuntaa, laajoja yhteisiä tapahtumia tai vaikkapa pienempiä lajikokeiluja, joihin pyydetään tarvittaessa mukaan ulkopuolisia ammattilaisia. Yli 33 000 työntekijän ja ammatinharjoittajan Mehiläinen on Pohjoismaiden suurin sosiaali- ja terveydenhuollon yritys. Sillä on yli 800 toimipistettä ympäri Suomea. Liikkuminen ja työhyvinvointi on tärkeässä osassa Mehiläisen toiminnassa. On sanomattakin selvää, että Mehiläisessä ymmärretään liikunnan merkitys työkyvyn, terveyden sekä hyvinvoinnin ylläpidossa. Mehiläisessä on täysiaikaisesti palkattuna henkilö, jonka tehtävänä on edistää työntekijöiden liikkumista. Hänen johdollaan henkilöstöä kannustetaan liikkumaan muun muassa suosittujen liikuntahaasteiden kautta. Lisäksi talon työterveyden ammattilaiset osallistuvat mehiläisten työhyvinvoinnin lisäämiseen. Mehiläinen kannustaa työelämäpalveluidensa kautta myös asiakasyritystensä henkilöstöjä ja kaikkia suomalaisia liikkumaan. Pohjantähti keskinäinen vakuutusyhtiö on noin 260 työntekijän yritys, joka päätoimipiste sijaitsee Hämeenlinnassa. Työhyvinvointi on keskeinen osa Pohjantähden strategiaa ja yhtiön tavoitteena on tukea liikunnan avulla henkilöstön terveyttä ja työkykyä läpi elämän. Erityistä huomiota on kiinnitetty ergonomisiin olosuhteisiin sekä liikkumiseen aktivoimiseen. Pohjantähtiläisiä kannustetaan liikkumaan monin eri tavoin, eikä kannustus jää vain sanalliselle tasolle. Henkilöstöllä on nimittäin mahdollisuus ansaita lisätuloja liikkumalla 12 tuntia vuoden aikana ennen tai jälkeen työpäivän. Näin, siinä lyhyt katsaus näihin finalisteihin. Ja nyt varmasti kaikki odottaa mielenkiinnolla, että päästään kuulemaan vielä vähän sieltä pinnan alta lisää tarkemmin siitä, että miten nämä kokonaisuudet on rakennettu ja ennen kaikkea sitten, miten on päästy tähän pisteeseen asti, missä tänään ollaan. Ja sitä voitaisiin tässä lähteä pikkuhiljaa pohjustamaan. Eli lyhyesti tätä ohjelmaa, mitä käydään tässä, niin oikeastaan noin tärkeimmät kysymykset, mitä tullaan esittämään, niin liittyy siihen, että mikä on ehkä ollut tässä niin kuin semmoinen ylipäätään niin kuin ehkä yrityksen lähtökohta, mistä sitä henkilöstöliikuntaa on lähdetty kehittämään, ja toisaalta sitten, että minkälaisia niin kuin tavoitteita siihen henkilöstöliikuntaan liittyy, minkälaista ehkä menneisyyttä siihen liittyy, mikä on tavallaan sen muutoksen aikaanpanija. Ja sitten mennään ihan niihin käytänteisiin, että mitä tehdään tällä hetkellä ja vähän johdannaisena sieltä, että mitä on aikaisemmin tehty. Ja sitten samalla voidaan ehkä vähän lähteä miettimään sitä, että mitä niin kuin on tulossa tulevaisuudessa. Ja sitten myöskin sitä, että niin kuin mikä ehkä se pitkäjänteisyyden merkitys tämän työn tekemisessä on, koska se on yksi näistä keskeisistä vaikuttavuuden tekijöistä. Että se tekeminen on sellaista kauaskatseista ja niin kuin tavoitteellista. Mutta näillä sisällöin voitaisiin lähteä liikkeelle ja tässä nyt sitten, jotta ei toisteta itseämme liikaa, niin huomioida sitten, mitä on jo aikaisemmin käyty läpi, mutta lähdetään liikkeelle, otetaan taas Mehiläiselle ensimmäinen vuoro tässä ja mikä Mehiläisessä on niin kuin tyypillistä sille ehkä semmoiselle työn tekemiselle nimenomaan työhyvinvointinäkökulmasta, mikä sitä haastaa, mikä siinä on niin kuin eduksi ja toisaalta sitten mikä ehkä tämä niin kuin lähtökohta tähän henkilöstöliikunnan kehittämiseen on ollut? Joo, siis meillä on tosiaan 37 000 työntekijää tällä hetkellä, noin 35 000 Suomessa. Ja
ammattilaisia on hyvin, hyvin paljon ja hyvin erilaisissa työsuhdemuodoissa ja osa niin kuin työn tekemisestäkin on reguloitu hyvin vahvasti. Eli se asettaa meille sillä tavalla haasteita myös tuon liikunnan järjestämiseen, mutta se on niin kuin tavallaan kaikki oikeastaan läpileikkaavaa, että meidän visiossa me steitataan vahvasti, että me edistetään terveyttä ja hyvinvointia koko yhteiskunnassa. Ja jos sulla on tuollainen tehtävä ja elämä tehtävänä, niin sun tietysti niin kuin pitää myöskin itse olla sitten kunnossa. Että se tulee kyllä ihan meidän niin kuin toiminnan perustarkoituksesta, että miksi me niin kuin investoidaan. Me halutaan, että meidän ihmiset on hyvässä kunnossa ja jotta he pystyvät pitämään ihmisistä huolta. Et se tulee ihan siitä, että totta kai niin kuin jokaisella yrityksellä on liiketaloudellinen tavoite siinä omassa työssä ja siitä on hyötyä myös taloudellisesti, mutta se lähtee kyllä ihan noista oikeastaan syvemmistä yhtiön perusarvoista ja yhtiön niin kuin olemassaolon edellytyksestä, eli hyvinvoiva ihminen pystyy pitämään paremmin toisesta huolta ja sitten se on yksinkertaisesti järkevää investoida ja panostaa siihen liikunta-aktiivisuuden kehittymiseen ja kehittämiseen. Et se on niin kuin se lähtökohta ja totta kai me sitten niin kuin myös halutaan ja toivottavasti se näkyy myös sitten meidän työnantajakuvassa, että me suositaan tällaisia asioita. Lyhyesti siinä oikeastaan. Ja toisaalta jos ajatellaan, että me toimitaan, moni tuntee meidät lähinnä privaattilääkäripalveluissa, niin meillä on työssä myös hirveästi riskejä, eli meillä on erilaisia työtehtäviä, missä on valtavasti työperäisiä riskitekijöitä, joiden riskikerroin kasvaa, jos ei tavallaan olla fyysisesti hyvässä kunnossa, niin siinä on myöskin tämmöinen riskien välttämis näkökulma siinä, että miksi me tehdään. Eli lyhyesti sanottuna, niin se on vain järkevää investoida tällaisiin asioihin, jotta pysytään sitten niin kuin, pysytään kondiksissa ja pystytään tekemään järkevästi tätä toimintaa, että se on integroitu kyllä kaikkeen tekemiseen aina johdon osalta myöskin ja sieltä lähtöisin. Tässä oli oikeastaan hyvä alustus siihen, että minkä takia myöskin näiden onnistumisten esille tuominen on äärimmäisen tärkeää, eli toimitte tietynlaisena suunnannäyttäjänä oikeastaan kaikille suomalaisille työyhteisöille tässä. Ihan nopeasti kommenttina ennen kuin siirrytään eteenpäin seuraavaan esittelyyn, niin meidän olympiakomitean kommentaattorit valmistautukaa hyppäämään seuraavassa osiossa sitten mukaan, eli käydään tämä esittelykierros ensin. Jatketaan sitten Pohjantähteen välillä, eli tosiaan tämmöistä pikahistoriikkia siitä, että mistä tämä on niin lähtenyt tämä henkilöstöliikunnan kehittäminen, minkä takia se on teille erityisen tärkeää, mikä ehkä teillä kuvastaa, tai mikä teillä on se niin kuin tärkeä tekijä, että minkä takia te haluatte nimenomaan panostaa siihen henkilöstöliikkumiseen, ja onko siinä jotain yleisluonteisia haasteita tai jotain, mikä mahdollistaa sitä tekemistä? Joo, eli me ollaan tosiaan asiakkaiden omistama keskinäinen vakuutusyhtiö ja semmoinen 260 henkilöä töissä ja toimitaan toki niin kuin ympäri maan, mutta niin kuin meidän henkilöstöstä suuri osa on sijoittunut sitten 3 eri paikkakunnalle ja työ on luonteeltaan toimistotyötä, mikä sitten taas haastaa sitä terveyttä, että helposti, niin kuin tiedetään, niin istuminen on haitallista. Eli kyllä se niin kuin sieltä lähtee. Meidän tavoite on henkilöstöstrategiankin mukaan, että me tuetaan ihmisten terveyttä läpi elämän ja me ei voida niin kuin ajatella, että se jää vaan sinne työpäivän jälkeiseen aikaan, vaan me yritetään miettiä, että mitä me voidaan tehdä siellä työpäivän aikana, ihan niin kuin aktivoidaksemme ihmisiä minitauoillakin liikkumaan. Ja sitten toisaalta, että miten me voidaan tukea sitä työpäivän jälkeistä niin kuin liikkumista ja palautumista. Ja taustalla tosiaan, niin kuin tiedetään, niin
tämmöisessä toimistotyössä niin tuki- ja liikuntaelinongelmat on siis yksi riskitekijä, mutta myös niin meillä niin kuin muuallakin yhteiskunnassa niin mielenterveyshaasteet on yksi uhkakuva. Ja me ollaan myös nähty tosi paljon nyt viime vuosina tutkimuksia siitä, että miten niin kuin liikkumisella voidaan myöskin siihen mielen hyvinvointiin vaikuttaa. Eli taustalla se niin kuin ajatus, että kun meidän työntekijät voi hyvin, niin siihen satsaamalla niin saavutetaan sitten myöskin asiakkaiden hyvää. Ja erityisesti tässä nyt, tuossa itse asiassa Tommi taisi nostaakin aikaisemmin just sen, että varsinkin mitä asiantuntijapainotteisempaa se työ on, niin se on silloin aika niin kuin se suora monesti se korrelaatio siihen, että se hyvinvoiva työntekijä on siinä sitten tehokkaampi ja luovempi ja näin poispäin. Ja toisaalta sitten taas tuo mielenterveyspuoli, mikä nostit, on tänä päivänä semmoinen äärimmäisen tärkeä, mihin ei paitsi liikkuminen, vaan kaikki hyvinvointiin keskittyvät toimenpiteet on äärimmäisen tärkeitä. Mennään eteenpäin. Mites sitten Tommi FCG:llä, niin mistä niin kuin ponnistetaan, mikä on lähtökohta ja mikä on ominaista teille tässä henkilöstöliikunnassa työhyvinvoinnissa? No tässä tietysti kollegat tyhjensi pajatson valmiiksi. Samat teesithän meilläkin on tietysti arjessa läsnä. Niin kuin mä olen sanonut, niin meillä ei ole mitään tuotantolaitteita, joilla me tehtäisiin tuotteita, jotka me sitten myytäisiin, josta tulisi yhtiöiden rahavirtoja, vaan meidän yhtiön rahavirrat tulee kaikki meidän ihmisten käsien ja aivojen tekemänä erilaisista projekteista, ja se on tietysti meille niin kuin keskeistä, että tästä assetista me halutaan pitää huolta parhaalla tavalla, koska se on se meidän tuotantokoneisto. Ja sitä kautta tietysti niin kuin se on päivänselvä. Samat haasteet tietyllä tavalla arjessa, paljon istumatyötä, näyttöpäätetyötä, me tietysti halutaan saada ihmiset liikkeelle. Ja ennen kaikkea sitten niin kuin hyvinvoiva, jos sä niin kuin voit hyvin niin kuin fyysisesti, niin mä henkilökohtaisesti niin kuin uskon myös siihen, että se auttaa myös sit jaksaa niin kuin henkisesti, kun tulee niitä haasteita. Et meillähän on yhtiössä, jos miettii sitä polkua, mitä tähän päivään on tultu, niin tapahtunut tietysti paljon uudistuksia vuosien varrella. Ja meillä on niin kuin henkilöstöliikunta kehittynyt siinä samassa syklissä. Ja nykyinen kokonaisuus, mitä me tehdään, niin se sisältää vähän vanhaa, vähän uutta, että tämmöiset kaikki perinteiset virikesetelit ja muut on ollut käytössä jo pitkään. Yhteisöllisyyteen on satsattu paljon, yhteisiä pelivuoroja, vaikka sählyy ja muun tyyppistä toimintaa. Paljon lajikokeiluita tehdään erilaisia. Sitten tietysti taukojumppa on pari vuotta pyörinyt tämmöisen uutena asiana, ja sitä tehdään myös niin kuin kerran päivässä. Meillä oli alkuun kokeilu 2 kertaa päivässä, mutta todettiin, että kerran päivässä on hyvä jumppahetki ja ihan työajalla, ja meillä on siinä myös tämmöinen rahallinen porkkana, jossa sitten eniten jumpannut tiimi saa sitten tietyn kontribuution tiimin omaa virkistyskassaa, jonka voi sitten käyttää niin kuin haluamallaan tavalla. Ja sitten on erilaisia tempauksia, joita oli se sitten yhteisiä laskettelumatkoja tai niin kuin ehdokasjulkistustilaisuudessa sanoi, että ollaan oltu viime talvena Lahdessa 8 tunnin hiihtotapahtumassa FCG-joukkueella ja niin poispäin. Ja tämä on aika paljon niin koordinoituu sitten meidän tämmöisen niin kuin, harrastuskerho FC Go'n kautta, että he pyörittää sitä tekemistä sitten yhtiön sisällä. Et se on aika moninainen toiminta, niin kuin tähän hetkeen on tultu. Siinä päästiin jo vähän aasinsillalla samalla seuraavaan teemaan ja jatketaan siitä ihan tuota pikaa. Tässä kohtaa, jos Lauri on siellä linjoilla, niin voit hypätä tähän mukaan. Niin, jatketaan sitten tuohon konkreettiseen sisältöpuoleen. Tai sitten jos Lauri ei ole paikalla, niin Matte myöskin voit hypätä vaihtoehtoisesti ja esittäytyä samalla. Tervehdys kaikille. Olympiakomitean puolesta mä olen Magdalena Leifson. Erityisasiantuntijana toimin liikunnallisen elämäntavan edistämisen parissa ja pitkään ollaan tehty tässä yhteistyötä tämän Suomen aktiivisimman työpaikan eteen Olympiakomiteassa ja liikunnan aluejärjestöjen kanssa. Ja haluankin tässä lämpimästi jo heti ensi alkuun onnitella teitä kaikkia 3 finalistia aivan upeasta työstä, jota olette tehneet liikkumisen edistämiseksi. Ja toivon, että tästä tilaisuudesta moni paikalla oleva työpaikka
saa nyt sitten ideoita siihen, että miten jatkaa sitä omaa kehittämistoimintaansa. Tervetuloa myös Matte mukaan, ja Matte toimii tosiaan myöskin kommentaattorina tässä meikäläisen kanssa, niin katsotaan miten lähtee tästä juttu kulkemaan. Mutta tuossa Tommi aika hyvin alustikin jo vähän seuraavaa aihetta, eli sitä, että minkälaisia nyt sitten ihan konkreettisesti ne eri toimenpiteet ja käytänteet teillä on, eli mitä tehdään, jotta nyt ennen kaikkea tässä ehkä puhutaan työhyvinvoinnin saralla nimenomaan sitä henkilöstöliikunnasta, eli sitä liikkumisesta. Miten sitä liikkumista tuetaan? Ja toinen aina yhtä polttava kysymys on se, että miten noin vähiten liikkuvat pyritään aktivoimaan. Niin tehdään sillä lailla, että Tomi voi vaikka jatkaa vähän jo aloitet tuosta aiheesta. No joo, tietysti tuossa ehkä sivusinkin just noita asioita, minkä tyyppisiä teemoja meillä on käytössä. Ja sitten jos miettii, niin ihan vielä pikkusen ehkä toisesta näkökulmasta sitä konkretiaa, että minkälaisia toimenpiteitä, niin se nousee ehkä kiteyttää 3 pointtiin, joista ensimmäinen on se, että me pyritään tällä hetkellä tai etsitään niitä eri toimenpiteitä ja keinoja, miten me voitaisiin hyvinvointi integroida entistä tiiviimmäksi osaksi tätä arkea. Ja siis nimenomaan mä sanon hyvinvointi, että mä en puhu työhyvinvoinnista, että me puhutaan organisaatiossa, että ihminen on kokonaisuus ja ihmisen hyvinvointi, työ on yksi osa sitä hyvinvointia. Ja sen takia me on haluttu laajentaa tämä kokonaishyvinvoinnin käsite, ja konkreettisena esimerkkinä on ehkä nyt kaikista tuorein juttu on se, mitä ollaan otettu uusi tämmöinen henkilöstötyökalu käyttöön, joka on osin tämmöinen tekoälypohjainen, jossa sitten jokainen pystyy sitä omaa hyvinvoinnin kehittymistä ja edistymistä tekemään semmoisen kyselyyn vastaamaan ja sitten näkee vähän, miten trendit menee ja eri osa-alueet kehittyy, ja sitten voi saada vähän kiinni siitä, että miksi mä sain noin huonot pisteet nukkumisesta, ja sitten voi funtsia, että no mulla on ollut vähän sitä ja tätä tuossa, että pyritään tuomaan työkaluja myös yksilöille siihen hyvinvoinnin kehittämiseen. Toinen juttu on se, että me tietysti halutaan kuunnella aktiivisesti se palaute, mitä me saadaan, ja esimerkkinä vaikka siitä, että me tuossa varmaan 1,5 vuotta sitten henkilöstö oli vahvasti sitä mieltä, että työsuhdepyörät olisi hyvä juttu, ja tietysti aktiivisena pyöräilijänä mä olin tietysti hyvä kohde siihen, ja oli helppo yhtyä näkemykseen, ja tehtiin työsuhdepyörät sit mahdolliseksi kaikille, mikä tietysti on tuommoista alkaa olla jo aika yleistä ja perusjuttua tänä päivänä. 3. pointti on se, että me viestitään näistä asioista liikunnasta, mutta siis ennen kaikkea tästä hyvinvoinnista, ja me pyritään viestiä tosi aktiivisesti ja kannustetaan ihmisiä ehkä 3-4 keskeiseen teemaan. Me halutaan kannustaa ja saada ihmiset miettimään sitä, että sä nukut hyvin, syöt riittävän terveellisesti ja liikut järkevästi, että ei tarvitse olla tavoitteellista treenaamista jotain Vaasalopettia varten, vaan riittää, että tekee semmoista arkiliikuntaa ja näin. Ja sitä kautta, kun sulla on tämä balanssissa, niin sä palaudut myöskin niistä arjen haasteista ja pitkistä työpäivistä, mitä joskus joudutaan tekemään. Ja kun kokonaisuus toimii, niin silloin se arkikin luistaa paremmin. Että kyllä me tässä katsotaan isoa kuvaa näiden yhteissummana, mitä mä tuossa nostin, noita 3 tekijää. Kiitos, tuossa oli erinomainen, jos joku on tutustunut tuohon henkilöstöliikunnan suositukseen, niin esimerkki tästä, miten 3-tasolla toimitaan, eli korkeammalla tasolla, eli niin kuin strategialähtöisesti tuossa hyvin kuvasit 3 kärkeä, millä edetään. Ja tuosta ehkä nostona niin mielenkiintoinen tällainen hyvin aikaan istuva tämmöinen tekoälypohjainen hyvinvointisovellus, tai miksi sitä kutsutaan, niin on varmasti aika ihan nopea jatkokysymys siihen, että miten se työkalu on otettu käyttöön ja koettu. No se on juuri otettu käyttöön nyt tässä vuodenvaihteessa, että mulla ei vielä antaa siihen itse asiassa vastausta, mutta meillä on kovat odotukset siihen. Se, mihin mä en huomannut vastata, niin se, mitä sä kysyit siitä vähiten liikkuvista myöskin, niin mehän ei tietysti ketään voida pakottaa liikkumaan, että se pitää lähteä jokaisesta itsestään, ja me ei myöskään seurata mitenkään, että ketkä liikkuu enemmän tai vähiten. Totta kai me nähdään, että miten tiimit
tekee taukojumppaa ja sieltä pystyy totta kai tekemään jotain johtopäätöksiä, mutta me ehkä uskotaan niin kuin eniten nimenomaan siihen yrityskulttuurin kehittämiseen tässä asiassa. Ja silloin kun se saadaan niin kuin semmoinen niin kuin positiivinen pyörä pyörimään, niin uskotaan, että saadaan sitten niin kuin niitä arjen hyviä vaikutuksia ja tuloksia sitten myöskin. Joo. Kiitoksia. Siinä FCG:n kuvaus aktiivisista toimenpiteistä. Siirrytään seuraavaksi sitten Mehiläisen suuntaan. Siellä on, jos mietitään niin työyhteisöjen kokoja, niin Mehiläinen menee, jos ei suuri, niin suurimpia koskaan palkittuja työyhteisöjä, niin mielenkiintoista kuulla, että miten tämä monien yksikköjen ja eri työtehtävien haaste on ratkaistu teille. Joo, kiitos. Se on oikeasti tosi hankala asia, että missä kun me sitten tehtiin evaluointia, niin jouduttiin toteamaan moneen kohtaan, jotka huomattiin, että ne on niin kuin, tavallaan lähtökohta on se, että on työyhteisö, joka voi kokoontua ja tehdä, ja onko työyhteisön yhteisiä liikuntatapahtumia, niin se ei ole meillä vaan, se ei vaan niin kuin yksinkertaisesti ole mahdollista, että niin kuin sanottu, niin reguloitu ala, jossa esimerkiksi henkilöstömitoitukset tulee täyttyä, ja vaikka olisi miten kiva siellä niin kuin keskellä arkea tehdä jotain asioita, niin meidän ammattilaisia ei voi ottaa sieltä leikkaamasta potilaita tai hoivaamasta vanhuksia tai lapsia tai vastaavia, niin se ei vaan toimi. Ja oikeastaan kaikki lähtee semmoisesta niin kuin liikunta- ja aktiivisuusmyönteisestä ilmapiiristä ja sen niin kuin edistämisestä, että on semmoinen ilmapiiri, että tämä on hyvä asia. Ja meillä niin kuin johto joka viikko yhdessä treenaa ennen kuin me aloitetaan viikon johtoryhmää. Eli se on myös tämmöistä, niin kuin, sillä on myös luotu sitten myös tietysti meidän muutenkin yhteenkuuluvuuden tunnetta. Meillä on tietyille avainhenkilöille on tarjottu mahdollisuus päästä myös tällaiseen niin kuin Hintsan tarjoamaan vuoden ohjelmaan, missä katsotaan kokonaishyvinvointia, että näitä ehkä sanotaan niin kuin tiettyjä avainhenkilöitä niin pyritty tällä tukemaan. Mutta sitten jos ollaan saatu oikeanlainen mindset ja johto tukee ja johto näkee asian hyväksi, niin muutama vuosi sitten me palkattiin ammattilainen, jonka ainoana tehtävänä on liikuttaa ja kehittää keinoja saada meidän ihmisiä liikkumaan. Ja meillä on todella kattava portfolio tällä hetkellä, jossa oikeastaan se on vähän tämmöinen liikunta as a service-tyyppinen paketti, että kun meillä on erilaisia työtehtäviä, niin me järjestetään ihan fyysisiä liikuntatuokioita, jotka on sitten työpäivän aikana, joihin voi osallistua tiettyihin tehtäviin olevat ihmiset, mutta totta kai niin kuin sanottu, että me ei pystytä kaikkia tavoittamaan ja live-tunnit ei toimi. Ja meillä on kaikille työntekijöille avoimet etäliikuntatunnit. Siellä on muun muassa pilatesta, kehonhuoltoa ja tämmöistä. Sitten me luonnollisesti tallennetaan ne, kun ihmisiä työskentelee eri aikoihin ja eri paikoissa voidaan myös hyödyntää näitä omia tuntia. Ja sitten meillä on tiettyjä sovelluksia käytössä muun muassa, joilla pystytään sitten esimerkiksi taukojumppia vastaavia tehdä. Sitten ollaan lisätty tietoisuutta. Meillä on urheilumehiläisen puolella esimerkiksi meillä on paljon omaakin osaamista, niin järjestetään luentoja liikkumista, harjoittelusta, ravinnosta, vammojen välttämisestä, unesta palautumisesta, muun muassa psykologien asiantuntemus, kun meillä on talossa paljon omaa osaamista, niin ollaan pyritty näitä ja nämä mahdollisimman helposti paketoituna ja tarjoutuna ja kaikille saatavilla olevia. Sitten meillä on tietysti erilaisia harrasteryhmiä, virtuaalista juoksukoulua, sitten luonnollisesti nämä tietyt virike-edut, jossa on myös näitä tiettyjä hyvinvoinnin palveluita, myös meidän omia palveluita, muun muassa hierontaa, hammashoitoa ja tuo vastaavaa. Ja sitten tietysti runsaasti yhteistyökumppaneiden tarjouksia ja tämmöisiä. Ja meillä on paljon myös vähän liikkuvia ja me kartoitetaan meidän liikunta-aktiivisuutta muun muassa meidän henkilöstökyselyssä.
ja peilataan lähinnä näihin terveyssuositusten mukaisiin liikuntamääriin ja mikä on positiivista, niin ollaan saatu näitä nousemaan. Mutta vähän liikkuvia pyritään tietysti aktiivisella kollektiivisella viestinnällä. Sitten niin kuin työterveyden arvioiden mukaisesti tietysti pyritään ohjaamaan meidän valmennusohjelmiin. Ja sitten tarjoamaan tällaisia matalan kynnyksen niin kuin, koska ihmisillä on monenlaisen aloittaminen on vaikeaa, niin sitten että saataisiin ihmiset sellaisiin osallistumiin ja sitten oikeastaan liikuntakampanjat, mitä järjestetään, mikä meillä on nyt tälläkin hetkellä menossa, niin ne tehdään niin matalalla kynnyksellä, että kun meillä on oikeasti Mehiläisessä on olympiaurheilijoita, johtoryhmässä on yksi maailmanmestari, muun muassa suunnistuksesta ja muuta, ja sitten on oikeasti ihmisiä, jotka ei liiku lainkaan, niin pyritään tekemään nämä kaikki kampanjat sillä tavalla, että se on ihan ok käydä viemässä ne roskat ulos tai vähän vaikka kävelemässä siellä pihalla versus se, että joku toinen vetää täysmatkan Ironmanin, ettei tule semmoinen fiilis, että vain joku tietty liikunta on pääasia, että tekee jotain ja sitten jos se kipinä syttyy, niin voi tehdä vähän enemmän. Oikeastaan tällä tavalla, mutta me koko ajan testataan ja meillä Johanna, joka vastaa tästä meidän liikuntaohjelmasta, Mehiläinen liikkuu -projektista, niin me koko ajan katsotaan, että miten me saadaan vastetta, miten paljon me saadaan ihmisiä mukaan, minkälaisen niin kiinnostuksen tämä aihe, ja pyritty tämmöiseen yrittäjähenkiseen lähestymiseen tässä, että jos tämä ei toimi tai tämä ei syty, niin ammutaan se alas, kokeillaan jotain uutta, että sillä tavalla, että saataisiin koko ajan niin kuin, saataisiin aidosti niin kuin vastinetta sille tekemiselle. Semmoinen tarkentava kysymys vielä, niin teillä on ihan älyttömän laaja paketti erilaisia palveluita ja eri vähän niin kuin kohderyhmiä siellä työyhteisön sisällä. Miten se näkyy henkilöstön suuntaan? Eli tavallaan millä te pidätte ikään kuin tämän paketin kasassa? Mitkä on ne työkalut siihen? No, meillä on hyvä analytiikkaa, millä me pystytään seuraamaan, mikä sytyttää. Ja sitten se on ollut hauska huomata, että kun me katsotaan vaikka meidän niin kuin eniten kiinnostavia juttuja vaikka meidän niin kuin eri viestintäkanavista. Kyllä ne on näitä henkilöstöetuihin ja liikuntaan ja tällaisiin liittyviä juttuja. Ne kuitenkin yhdistää kaikkia ihmisiä. Ja meillä on tosi yllätys aina, että kun me löydetään, nyt me esimerkiksi tämän Uno Pokaalin osalta niin keskusteltiin Johannan kanssa tuossa maanantaina, että saadaan vielä sellaisia, kun me ei tiedetä edes mitä hyviä juttuja siellä kentällä tapahtuu, niin laitetaan se kiertämään maata ja ihmisiä postaamaan kuvia sen pokaalin kanssa, niin me saadaan myös tämmöisiä alueellisia, paikallisia liikuntaryhmiä, niin saadaan niitäkin nostettua esiin, että tällaisiakin on. Ja sillä myös saadaan sitten innostamaan. Että ehkä se iso juttu on se, että me saadaan myös ihmiset ymmärtää, että jos ne keksii jonkun hyvän jutun, niin antaa mennä vaan. Että tavallaan, että ei tarvi odottaa, että firman puolelta tulee joku juttu ja järjestetään, koska kannettu vesi ei kaivossa pysy niin kuin se on. Et sitten taas, mä sanoin just, monelle on sanonut, että me ei ole yhtään hyvää ideaa ammuttu alas. Että jos tulee joku hyvä idea ja pystytään osoittamaan, että se on järkevää tekemistä, niin pikemminkin halutaan sitten kannustaa ihmisiä tekemään. Ja nyt meillä on tulossa sellaiset liikuntalähettiläät tuonne eri puolille Suomea, joita sitten tuetaan ja he pystyvät sitten myös liekittämään porukkaa tuolla omilla alueillaan sitten oman työn ohessa. Tuossa oikeastaan tuo analytiikka on yksi sellainen, mistä varmaan tuossa seuraavassa kohdassa lyhyesti lisää. Ehkä niin kuin mietin sitä, että tuossa tuon kokonaisuuden hallinnoinnissa niin varmaan just se, että miten se näkyy sinne henkilöstön suuntaan ja mitkä on ne konkreettiset työkalut, millä pääsee siihen on myös niin kuin keskeisessä roolissa, mutta katsotaan sitä tuossa tosiaan seuraavassa kohdassa vielä lyhyesti lisää. Hypätään vielä tässä osiossa sitten Pohjantähden suuntaan, eli mitä teillä tehdään ja minkälaisin keinoin sitä henkilöstöä liikkuu? Joo, me ehkä lähdettiin tuossa 4-5 vuotta sitten sellaisesta tilanteesta, että oli niin kuin perusasiat meillä oli niin kuin virikeseteleitä ja meillä oli omaa kuntosalia ja oli semmoisia niin kuin tavallaan
pieniä tapahtumia tai sitten oli kerran vuodessa järjestetty tämmöinen isompi tapahtuma, mutta mä olin sitten vähän huolissaan siitä, että se ei niinku oikein riitä, jos niinku liian harvoin tapahtuu jotain ja löytääkö kaikki sieltä niinku omansa. Ja sitten me lähdettiin kokeilemaan, mä oikeastaan komppaan Tatua, että meillä on myös vähän sellainen mindsetti, että me niinku kokeillaan asioita, katsotaan miten se lähtee toimimaan ja sitten arvioidaan niitä tuloksia, että lähtikö riittävästi liikkeelle, oliko tämä nyt semmoinen homma, mitä kannattaa jatkaa. Ja jotenkin niin kuin tässä on nyt eri vuosina meillä on ollut semmoisia, me ollaan niin kuin mietitty, että millä me saadaan ensinnäkin, mikä niin kuin motivoi lähtemään liikkeelle. Et välillä se on ollut enemmän sitä, että on joku herättäjä, on joku first beat-mittaus tai joku, joka tuo niin kuin esiin se, että missä mä nyt oon. Sitten on kannustavia toimenpiteitä, on luentoja, on haasteita, on niin kuin tavallaan semmoista ryhmän vetovoimaa, millä saataisiin ihmisiä niin kuin itse aktivoitumaan. Ja me ollaan niin kuin aika, niin kuin voisi sanoa, että ehkä semmoinen, mitä me ollaan tässä vuosien varrella havaittu, on ollut sellainen, että meidän porukka selvästi syttyy lähtee mukaan erilaisiin kilpailuihin. Niiden ei tarvitse olla mitenkään kovin niin kuin, ihmeellisiäkään, niin kuin, eikä meilläkään ole mitään isoa organisaatiota tätä järjestämään. Mutta niissä on jotain porkkanaa ja useimmiten sellaista, mikä sitten kannustaisi, että nimenomaan ryhmänä lähdetään niin kuin osallistumaan. Ja se, mikä me ollaan myös havaittu, niin joillain asioilla on, niillä on tietty elinkaari. Et huomaa, että mikä ensin toimii. Et meillä oli myös yhtenä vuonna niin, että käytettiin tiettyä applikaatiota ja sitten tuli ehkä alkuun vähän semmoinen, että ihmiset tosi vilkkaasti jako siellä, mitä kaikkea ne oli liikkunut ja kannusti toisiaan. Ja se oli vähän semmoinen liikunnan Insta tai Facebook tai joku näin, mutta se alkuun se toimi tosi hyvin ja sitten jotenkin se vaan hiipui. Ja sitten me todettiin, että no ehkä tämän aika nyt oli tässä, että nyt täytyy löytää sitten jotain muuta tavallaan, mikä ylläpitää sitä. Mutta niin kuin todettu, niin siis löytää ne keinot, että jokainen löytäisi sieltä jotain. Ja myöskin se, että tavallaan ne kaikki esteet on poistettu. Et kun me mietittiin niitä työpäiväaikaista liikkumistakin, niin sitten me ruvettiin katsoa meidän tiettyjä neukkareita, että hei, eihän täällä voi tehdä mitään muuta kuin istua, että näitä pitää kalustaa uusiksi. Ja me tarvitaan muistutteita, että ihmiset muistaisi tauottaa ja miten sitä voidaan boostata. Ja sitten meidän ihmiset innostu miettimään, että millaisia erilaisia ergonomiavälineitä. Että joku halusi polkea vimmatusti toimistopyörää ja toiselle sitten tavallaan joku tämmöinen tasapainolauta tai muu tai jumppakeppejä tilailtiin ja että löydettiin erilaisia. Samoin sitten esihenkilöitä kannustettiin siihen, että niitä kokouksia ei tosiaan tarvitse aina pitää samassa moodissa, että voidaan pitää kävelypalavereita tai suunnittelupäiviä ja yhdistää siihen sitten kävelykokouksia. No sitten myös mietittiin, oikeastaan viime vuonna tultiin siihenkin, että ei aina ajateltaisi niin, että liikunnan pitää tapahtua jossain ryhmässä tai muussa, että mikä saisi ihmisen lisäämään liikuntaa ihan vaikka sillä, että hän lähtee metsään kävelylle. Ja silloin sitten päätettiin, että me kokeillaan tämmöistä lisäpalkallista aikaa, eli meillä on 12 tuntia vuodessa, jota voi käyttää liikkumiseen ja se on lisäpalkallista, että se on yksi pieni porkkana sitten taas näille, jotka ei oikein löydä, ei ehkä innostu niistä yhteisöllisistä jutuista tai ei sitten harrasta semmoista, missä vaikka joku virike-etu tuntuisi porkkanalta. Ja tänä vuonna on nyt lähdetty pikkusen, viime vuonna vähän pilotoitiin osassa yksiköitä tämmöisiä yhteisiä live-venyttely- ja liikuntahetkiä. Ja tänä vuonna tehdään nyt niin, että tehdään enemmän koko yhtiötasolla. Otetaan näitä mukaan, niihin liittyy sitten haasteita ja taas vähän kilpailua, jolla sitten boostataan sitä. Ja toi kysymys, että millä ne vähän liikkuvat saadaan mukaan, niin se on yksi semmoinen
missä me ehkä ennen tätä kartoitusta oltiin vähän tietyllä tavalla pikkusen, se oli siellä niin kuin taustalla, mutta me oltiin ehkä vähän niin kuin arkoja suuntamaan riittävän vahvasti toimenpiteitä juuri heihin. Ja tässä yksi kehitysidea, mitä me saatiin tästä kartoituksesta, oli nimenomaan se, että me voitaisiin paljon rohkeammin vielä kohdentaa niitä toimenpiteitä. Ja nyt todettiin myös siinä vaiheessa, että me ei kyllä oikeasti tiedetä ihan, niin kuin, että kuinka paljon kukakin liikkuu, ja jotta me voitaisiin niin kuin tietää, että oliko nämä toimenpiteet nyt osuvia juuri tähän kohderyhmään, niin nyt meidän on tarkoitus sit, niin kuin tehdä alkukartoitus ja koko tämä meidän tämän vuoden toiminta ja siihen liittyvät kilpailut ja haasteet liittyy siihen, että niissä nimenomaan palkittaisiin liikunnan lisäämisestä. Että tavallaan toikin, että meillä on myös tosi aktiivisesti liikkuvia, niin ei sitten vaan se absoluuttinen määrä, vaan ehkä se lisääminen. Ja oikeastaan vielä samalla tavalla komppaan tätä kokonaisvaltaista hyvinvointia, että tokihan meillä niin kuin tehdään muutakin kuin vaan niin kuin kaikki paukut liikunnan lisäämiseen, mutta että se esteiden poistaminen, että se, että miksi ihminen ei liiku, niin liittyy myöskin tähän niin kuin kokonaisuuteen. Sitten meillä on luentoja ajanhallinnasta, että sitä aikaakin löytyisi myös niin kuin omasta hyvinvoinnista huolehtimiseen ja just myös ravinnon ja unen ja näiden niin kuin merkityksen ja keinojen löytäminen, että energiaa olisi muuhun, mutta myös tähän liikkumiseen. Erittäin hyviä nostoja ja mielenkiintoista kuulla. Pikkusen taas erilainen tulokulma tähän ja hyvänä esimerkkinä vaikka nuo palaverikäytänteet niin on sellaisia, että riippuu vähän siitä työntekijäprofiilista, että minkälaiseen firmaan ne paremmin sopii ja toisessa sitten ehkä osalle työntekijöistä ja toisaalta sitten tämä, että vähän liikkuvien aktivointiin, niin just se pitää aina miettiä sitä kulmaa, että palkitaanko me ikään kuin siitä jo paljon liikkumisesta vai siitä liikkumisen lisäämisestä, että tavallaan kumpaakaan ei voi oikein poissulkea, että muuten siinä tulee helposti pientä vastakkainasettelua sitten. Mutta ehkä se, mikä niin kuin näistä kaikista puheenvuoroista hyvin niin kuin tulee, niin on se ehkä semmoinen jatkuvan kehittämisen periaate, että kokeillaan, viedään sitä uutta juttua eteenpäin. Ja ehkä yksi, minkä mä nostan, mikä on, sanotaan, että yllättävän isollakin firmalla saattaa olla haasteena se, että halutaan aika paljon tehdä asioita niin kuin ikään kuin se emoyhtiövetoisesti. Ja siinä tulee monesti vähän se haaste, että se reagoi aika hitaasti sitten. Tatu nosti hyvän esimerkin tuossa, että jos tulee hyvä idea jossain yksikössä, lähdetään heti viemään sitä eteenpäin. Että ei tule sitä tilannetta, että sitten se tökkii siihen, että no, mutta voidaanko me tehdä näin, kun toisessa paikassa ei tehdä näin tai ei ole lupaa tehdä sitä asiaa ja muuta. Niin tämä on niin kuin yksi, mikä monesti meidän finalisteilla näkyy, että siinä on semmoinen tietty joustavuus siinä tekemisessä ja valmius niin reagoida aika nopeastikin. Mutta kuitenkin sit siinä on se niin kuin isossa kuvassa sit se strategia ja ne arvot, jotka ohjaa sitä toimintaa. Että ehkä tämmöisiä nostoja noiden kuvausten perusteella. Otetaan vielä tuosta viimeinen näistä pääkysymyksistä. Pikkusen, tai ei ihan näin pitkästi tarvitse, eikä varmaan välttämättä ole tarkoituksenmukaistakaan, mutta nimenomaan tästä pitkäjänteisestä työstä. Että mitkä on ollut ehkä erityisesti mitkä on ollut niitä asioita, mitkä on auttanut teitä pääsemään tähän pisteeseen, missä nyt ollaan, ketkä sitä työtä on tehnyt, minkälaisella tavalla sitä työtä on tehty, ja ehkä myöskin lyhyesti siitä, että mitä tuloksia on tullut näillä edellä kuvatuilla prosesseilla ja toiminnoilla. Voitaisiin lähteä vaikka tällä kertaa sieltä Tommista taas liikkeelle. Joo, oli niin pitkä kysymys, että pitää yrittää muistaa, mitä kysyttiin, mutta meillähän on esimerkiksi tuohon, tai niin kuin mä sanoin siitä harrastekerho FC Gosta, joka fasilitoi tietysti paljon, ja sittenhän meillä on tuohon tähän meidän taukojumppaan, niin on siis ihan dedikoidut niin ihmiset, ketkä käy treenaamassa kimpassa säännöllisesti ja aina uusitaan sitten niin jumpan sisältöä ja he vetää sitten nämä taukojumpat koko organisaatio. Meillähän ne on niin Teamsin kautta vedetään, koska ne koronan pahimpana aikana silloin aloitettiin ja todettiin, että se Teams on niin hyvä kanava siihen. Ja tietysti sitten tämmöisiä niin ehkä epävirallisia lähettiläitä. Meillä on niin muutamia ehkä semmoisia aktiivisia yksilöitä sitten, ketkä niin tätä tekee. Mutta tämähän on, se ei ole, niin kuin Tatu sanoi, että kannettu vesi ei kaivossa pysy, niin sehän on juurikin näin, että se ei ole yksistään niin vetäjien asia, vaan se on koko organisaation, se on kulttuuriasia.
Ja jos mietitään niitä tuloksia, mitä me ollaan niin esimerkiksi saatu, niin tietysti niin nähdään, me niin tietysti sisäisen viestinnän niin mittarit on kehittynyt tosi hyvin, se ei ehkä liity suoranaisesti tähän. Meidän työtyytyväisyysmittarit kehittyy tosi niin trendaa positiivisesti tällä hetkellä. Ja sitten jos mietitään, niin konkreettisia mittareita, niin meidän sairauspoissaolot on vähentynyt, myös mielenterveyteen liittyvät jutut on niin laskussa. Ja me ainakin halutaan niin nähdä, että niin semmoiset tällä kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin niin kehittämisellä ja liikunnalla, niin sillä on vaikutusta myös niin noihin mielenterveysjuttuihin. Ja tietysti tämä on niin iso kokonaisuus, niin kuin mä sanoin, että me ajetaan sitä niin kokonaisuutta, niin kuin mä sanoin, että meillä ei ole tuotantokoneita, meillä on ihmisiä, me halutaan olla alahalutuin työpaikka ja sitä kautta niin varmistaa pito- ja vetotekijät yhtiössä ja vielä siinä järjestyksessä uskotaan, että kun pito on kunnossa, niin vetokin syntyy ja niin poispäin. Sitten tietysti niin kuin mä vielä kulttuuriin niin menen takaisin, että mun mielestä niin kuin mietitään niin semmoisia esimerkkejä, niin on niin kuin, puhutaan niin johdon niin sitoutumista, johdon esimerkistä ja niin poispäin. Ja kyllä mä sanon, että kyllä se tietysti niin meilläkin on niin johtoryhmä on niin varsin liikunnallinen ja kaikki harrastaa niin aktiivisesti. Ja sitten, niin mutta itselle varsinkin, niin kyllä se niin on niin tosi niin kiva huomata, kun on alkanut syntyä keskusteluja organisaatiossa. Ja tavallaan jos joku buukkaa, vaikka oli puhetta äsken noista palavereista tuossa noin, niin jotain palaveria buukkaa, niin joku nostaa kättä pystyyn, että hei, että se on just taukojumpa aikaa, että ei silloin voi niin kuin pitää palaveria. Että ihmiset niin kuin priorisoi niin kuin esimerkiksi sen taukojumpan. Tai että mulle tullaan niin kuin kysyä niin kuin hiihtämisestä, lähdetäänkö porukalla niin kuin johonkin niin kuin vaikka hiihtotapahtumaan tänä vuonna, tai laitetaanko joukkuetta Saimaan Cycle Tourille ja näin. Yksi meidän suunnittelija Neitokainen tuossa kahvipöydässä niin miettii ääneen, että hän on miettinyt tässä lajia, että missä lajissa hän voisi voittaa toimitusjohtajan. Ja siis niin kuin, se synnyttää kaikkea tämmöistä tosi nastaa niin kuin positiivista niin kuin kierrettä, että näähän on niitä asioita tietysti, niin kuin mitkä siihen on niitä tuloksia. Osa on niin konkreettisia, osa ehkä enemmän tämmöisiä niin abstrakteja sitten. Joo, tuossa erittäin tärkeää nostaa, että kulttuuri on sellainen, mikä on aikaisemminkin näissä tilaisuuksissa noussut tärkeänä. Tuossa oli Tomilta hyviä esimerkkejä, että miten se sitten kulminoituu niin kuin käytännössä, kun sitä tekee toistuvasti sitä liikunnasta ja hyvinvoinnista viestimistä eri kanavien kautta. Erinomaisia nostoja. Mennään eteenpäin ja hypätään tällä kertaa järjestyksessä niin takaisin Pohjantähteen, eli miten teillä, Kati, on tehty pitkäjänteistä työtä ja miten henkilöstöliikuntaa on pyritty sitten, niin kuin, tai mitä tuloksia on saavutettu sen pitkäjänteisen työn? Joo, vaikea kysymys tosiaan siitä näkökulmasta, että mitä suoria vaikutuksia, mutta kyllähän samalla tavalla me nähdään ne niin kuin meidän henkilöstömittareissa, että voisi sanoa niin päin, että ne niin kuin riskikuvat on jäänyt toteutumatta ja meilläkin niin kuin sairauspoissaolot on saatu pidettyä kurissa ja sitten jos ajattelee sitä, että meille niin kuin suoraan tähän liittyviä mittareita on se osallistumisaktiivisuuden mittaaminen, että kyllä se niin kuin lämmittää mieltä, että me saadaan niin kuin vaikuttavuutta, että me saadaan riittävä määrä ihmisiä lähtemään mukaan aina kuhunkin toimenpiteeseen, kun me tiedetään, että ne niin kuin asiat sitten, niistä on paljon tutkimustuloksia, että miten se liikunnan lisääminen vaikuttaa, niin tavallaan niissä kohdin voi jo sanoa, että on onnistuttu, jos saadaan ihmisiä mukaan. Ja sitten tavallaan semmoinen niin kuin yleinen, niin kuin mä komppaan, että semmoinen niin kuin positiivinen vire ja se semmoinen niin kuin just siinä niin kuin keskustelussa huomattu, että lähdetäänkö tekemään tai tänään tulin pyörällä töihin tai missä meidän tiimi menee suhteessa tässä kisassa, niin ne on niin kuin semmoista niin kuin positiivista mindsettiä, mikä niin kuin kertoo jo siitä, että ollaan lähdössä liikkeelle. Ja kyllä se myöskin, että tavallaan tulee se, niin kuin, kyllä me saadaan myös meidän hakijoilta, eli positiivinen työnantajakuva myöskin ulospäin, niin siitä saadaan palautetta, että hyvältä kuulostaa. Tuossa kun kuuntelee molempia oikeastaan, niin sellainen
tietty inertia syntyy myös siitä, eli tietyllä lailla kun saadaan sitä hommaa liikkeelle, niin se vähän niin kuin rupeaa vahvistamaan itse itseään. Toisaalta sellainen positiivinen kierre, mikä musta nousi ehkä molemmissa esimerkkeissä, mutta varmaan niin kuin kaikessa alkuun panemisessa, niin se alkukitka on aika iso, mutta sitten kun pikkuhiljaa saa sitä liikkeelle, niin se yleensä kannustaa sitten myös jatkamaan sitä tekemistä. Otetaan vielä sitten Tatu ja Mehiläinen, eli miten teillä on tehty pitkäjänteistä työtä ja mitä tuloksia sitten sillä on saatu, mitkä on teidän onnistumisia tässä hommassa? Joo, pitkäjänteistä työtä on tehty, kun firma on ollut 114 vuotta pystyssä, että varmaan alusta lähtien on tehty asioita, mutta kyllä mä tuossa niin kuin sanoisin, että ehkä tämä nyt niin kuin, me ollaan pystytty oikeastaan ammattimaiseksi ja tavallaan niin kuin hyvin kohdennetuksi tekemään nyt viime vuosina sitä tämän oman niin kuin, että meillä on dedikoitu ihminen. Totta kai se on vähän sillä tavalla ylellisyys, mikä suurella yrityksellä, että se päätoiminen ihminen, jonka tehtävänä on tehdä asioita, niin se niin kuin ei toimi sit niin kuin taas pienemmälle firmalle, mutta toisaalta meidän ympäristö on vaikea, mutta ne saavutukset oikeastaan siinä, että ollaan tehty systemaattista työtä, seurataan, kehitetään koko ajan, mietitään, että mitä me voidaan tehdä, niin kyllä ne saavutukset, niitähän pitää toteutua liiketoiminnan mittareilla. Meillähän on totta kai hauska tässä kertoa, että ollaan saatu hyvää pössistä, mutta loppupeleissä, jos puhutaan etenkin niin kuin yritystoiminnasta, Tommi on korostanut tuossa monta kertaa sitä, että ne ihmiset on se assetti, niin kyllä ne parhaat onnistumiset tulee siitä, että tämä on yksinkertaisesti vain järkevää tekemistä, että olisi hullu olla tekemättä järkeviä toimenpiteitä ihmisten hyvinvoinnin ja liikunnallisen, koska se on niin kuin loppupeleissä tarkoitus, että me nähdään niin kuin positiivista kehitystä ja niitä saavutuksia. Että ensinnäkin niin mieltä lämmittää henkilöstöjohtaja, että näkee, että ihmiset liikkuu terveyssuositusten mukaisesti entistä taajemmin. Me nähdään tosi paljon positiivisia vaikutuksia työnantajakuvassa, joka on aivan kriittinen meillä, kun ollaan globaalin työvoimapulan alalla. Me saadaan ihmisiä, sillä on niin kuin tosi paljon vaikutuksia. Ja sitten jos katsoo sitä niin kuin roita, mikä tähän tulee, että jos sä investoit liikuntaan rahaa ja sun kannattavuus paranee, niin silloinhan sä voit jo sanoa, että tämä oli kannattava, vaikka sä et pysty todistamaan, että onko sen taukojumpan tai liikuntakampiksen, niin kun, onko se investointi järkevä. Tämähän on näissä aina niin kuin haastava tilanne, että saatetaan miettiä, että jos me investoidaan liikuntaan, niin vain ne liikkuu, jotka liikkuisi muutenkin. Mutta me ollaan nyt pystytty ainakin, kun me ollaan investoitu enemmän liikuntaan kuin koskaan, niin meidän toiminta on kehittynyt suotuisasti myös niin kuin taloudellisten mittareiden näkökulmasta. Poissaolot on vähentynyt. Me ollaan pystytty yhdistämään liikunta tämmöiseen ammatilliseen niin kuin työterveys, tavallaan integroitu se tuohon meidän työterveystoimintaan sillä tavalla, että ei medikalisoida asioita, vaan pyritään ennaltaehkäisemään asioita niin kuin kuuluukin. Ja sitten työnantajakuva on kehittynyt, jolla on suora vaikutus kustannuksiin ja asiakaspalvelun laatuun ja muuta. Että ne on niitä onnistumisia oikeastaan, mitkä tulee. Ja totta kai me koetaan entistä enemmän tuskaa, kun tulee positiivisia juttuja siitä, että meilläkin on paljon ihmisiä, jotka ei liiku lainkaan tai muuta, että miten me saadaan, mutta kaikki ei niin kuin saa mukaan niin kuin missään vaiheessa. Suorine tuloksia on totta kai se, että me nähdään, että koko ajan tulee enemmän ihmisiä mukaan ja silloin on muistettava pitää se kynnys niin kuin aina matalana ja sillä tavalla. Mutta liiketoiminnan mittareilla, kun mittaa, niin se kaikkein jästipäisinkin johtaja ymmärtää, että tämä on oikeasti ihan järkevää toimintaa, niin investoida henkilöstön hyvinvointiin, että vaikka ei olisi itse urheiluihminen.
tuosta ehkä jos kiteyttää, niin nimenomaan semmoisen, kun se strategia on mietitty ja kunnossa, niin silloin ne yksittäiset toimenpiteet ei ole ehkä niin kuin se, mitä kannattaa tuijottaa, vaan se kokonaisuus. Niin kuin totesit, että on mahdoton sanoa, että onko se taukoliikunta vai lajikokeilu, mikä on sen tuloksen tuonut, vai onko se sitten se kokonaisuus, niin ehkä sitä kautta lähtee miettimään. Joo, Niin. Hypätään tässä vielä ensimmäisen osion viimeiseen vaiheeseen, eli otetaan hyvin tiivis yhteenveto, niin jokaiselta semmoinen maksimissaan 2 tärkeintä kärkeä niin kuin katsojille vinkiksi, että niin kuin mitkä on ollut teillä ne asiat, mitä ehkä niin kuin kannustaisitte muita hyödyntämään siinä henkilöstöliikunnan kehittämisessä. Lähdetään vaikka Katista tälläkin. No mä kannustaisin siihen, että tavallaan miettii niitä, että mitkä ne on, voisiko sanoa ne mutterit, mihin kaikkiin kannattaa koskea. Eli tavallaan, että tunnistaa niitä, onko siellä sitten estäviä tekijöitä, onko siellä sitten semmoisia motivaattoreita, että onko se niinku just se ryhmän vetovoima vai onko se joku rahallinen porkkana tai on tiettyjä asioita yhdistetty vastuullisuustekoihin, että onko se tavallaan niin kuin hyvän tekeminen ja siihen yhdistyy. Että tavallaan tutkii niitä asioita ja pyrkii vaikuttamaan niihin niin kuin monipuolisesti, niin mä uskon siihen. Niin sanottua tiedolla johtamista, jos tulkitsin oikein. Mites Tatu teillä? Mikä sun vinkki olisi katsojille, millä viedä eteenpäin? Mikä teillä on toiminut? No, jos haluaa edistää ja saada sen osaksi sitä yrityksen DNAta, niin koko johdon aito sitoutuminen ja tarkoittaa henkistä sitoutumista ja materiaalista sitoutumista, koska se on niin kuin, jos ei sitä ole, niin se homma ei lähde lentoon. Ja sitten niin kuin ihan samanlainen systemaattinen lähestyminen kuin missä tahansa vaikka liiketoiminnan tekemisessä tai muuta, ja urheilussa on tämän pitäisi olla tuttu, että ammattimaisesti vedetään sitä hommaa. Että jos johto ei sitoudu näihin, että ajatellaan, että no hei, tämä kuulostaa hyvältä, tehdään joku kamppis, niin ei, se on varmaan kiva kamppis ja varmaan joku saa siitä hyvän mielen ja punaiset posket, mutta ei se niinku juurru sen firman tekemiseen. Johdon sitouttaminen. Varmasti semmoinen, että moni langan päässä miettii, että miten se tehdään, mutta tässä toivon mukaan tuli jotain käytännöllisiä ideoita siihen, ja näitähän voi myöskin soveltaa, näitä toimenpiteitä, mitä tuossa on kuvattu, niin sinne johdon suuntaan niin kuin pienimuotoisesti erilaisina kokeiluina, ja monesti se on ihan niin kuin hyvä tapa ollut myöskin lähteä liikkeelle eri työyhteisössä. Ja tietenkin se yksikin innokas voi sitten siellä johdon sisällä, jos sieltä löytyy, niin viedä sitä asiaa eteenpäin sitten siellä. Tommi, mites FCG? No ehkä noita samoja asioita, mitä tuossa tulikin esille, että kyllä niin se, totta kai se esimerkin voima ja se, että niin johto aidosti uskoo, että nämä on niin tärkeitä asioita, ja niin kuin Tatu sanoi, että tämä tekeminen on järkevää, ja että sillä on linkki niin taloudelliseen menestykseen yhtiössä myöskin, niin se on tietysti, niin että se ei saa olla niin päälle liimattua sieltä johdostakaan. Ja sitten tietysti toinen, minkä mä haluaisin nostaa myöskin niin sen, että ei pidä missään nimessä niin haksahtaa puhumaan urheilusta. Tämähän ei ole millään muotoa urheilua, vaan se on, niin kuin, se on liikunta ja kulttuuri ehkä, ne on niin keskeisiä osa-alueita siinä kokonaishyvinvoinnissa. Että jos organisaatio alkaa miettiä, että nyt meilläkin alettiin urheilemaan ja tulee hiki ja pitää käydä suihkussa ja niin puuskututtaa ja niin poispäin, niin silloin ollaan niin väärällä ladulla, vaan pidetään se kynnys mahdollisimman matalana, et pienistä asioista ja tavallaan, että sekin on tärkeää, että tiimit keskenään vaikka haastaa, että hei, että mä oon kulkenut 2 kuukautta nyt joka päivä käyttänyt pelkkiä portaita, että mä en ole käyttänyt hissiä ollenkaan, että se kynnys pitää olla tosi matala ja niin kaikkien saavutettavissa. Et siitähän se lähtee sitten pienistä asioista, niin silloin on niin mahdollisuus varmastikin onnistua kyllä. Tämä samahan heijastuu esimerkiksi 2019 liikuntasuosituksissa, eli siellä ei puhuta enää liikunnasta, vaan liikkumisesta. Eli
tämä on niin kuin tosi tärkeää, että miten niitä asioita myöskin tuodaan esiin ja ymmärretään oikein, mitä ollaan tekemässä. Älkää suinkaan karatko linjalta. Meillä on erittäin mielenkiintoinen pikakatsaus tulossa ajankohtaisiin henkilöstöliikunnan asioihin Suomessa. Eli siellä on hallitusohjelmassa on tiettyjä nostoja työkyvystä ja työkyvyn edistämisestä. Ja tässä kohtaa semmoinen sivuhuomio, että minä ja sitten myöskin puhujat, niin käykää ihmeessä tuonne chattiin kommentoimassa. Siellä on sekä työyhteisöihin kohdennettuja kysymyksiä että sitten yleisiä, niin voitte ottaa kantaa siihen, että jos ei tässä esityksessä esimerkiksi noussut jotakin esiin, niin miten teillä toimitaan, niin saavat sitten vastauksia kysymyksiin. Tässä kohtaa kutsun Maten, eli Matleenan takaisin, joka tässä aikaisemmin kävi esittäytymässä, niin saat puheenvuoron sitten tosiaan tästä henkilöstöliikunta työkyky 2024 teemasta ja vähän siitä eteenpäinkin, mitä hallitusohjelmassa on käyty ja tulossa tähän teemaan liittyen. Joo, kiitos ja kiitos aivan erinomaisista puheenvuoroista, joista tuli niin kuin valtavan hyvin esille sellaiset asiat, joihin on kiinnitetty pääministeri Petteri Orpon hallitusohjelmassakin vahvasti huomiota. Ja ylipäänsäkin, jos mietitään sitä viimeaikaista keskustelua, viimeisen vuoden aikana käytyä keskustelua, niin hyvin vahvasti on noussut nämä toimintakykyasiat pintaan. Ja liikkumisen merkitys, niin kuin siinä on alettu ymmärtää ehkä yhä vahvemmin ja myös laajemmin yhteiskunnan eri sektoreilla, eri hallinnon aloilla ja poikkihallinnollisesti yhä vahvemmin niin kuin tarttuu näihin asioihin. Ja me toivotaan, että tämä kehitys voisi niin kuin nyt jatkua. Ja siinä työpaikat on kyllä ihan keskeisessä roolissa, kun mietitään ihan sitäkin, että kuinka valtavan iso osa väestöstä meillä on työikäisiä. Ja tiedetään sekin, että iso osa tästä porukasta istuu liikaa ja liikkuu vähän, noin niin kuin karkeasti sanottuna sen työkykynsä, toimintakykynsä ja terveytensä kannalta. Eli niin kuin sillä lailla ajattelen, että olette aivan keskeisessä asemassa siinä, että miten voi vaikuttaa siihen, että nämä asiat menee niin kuin koko yhteiskunnankin näkökulmasta parempaan suuntaan, puhumattakaan siitä, että mitä se tarkoittaa ihan yksittäisen ihmisen hyvinvoinnin ja elämänlaadun ja työtoimintakyvyn kannalta. Mutta että tosissaan tuossa, niin kuin Redakin tuossa jo viittasi, niin hallitusohjelma tunnistaa niin kuin vahvasti tämän liikkumisen merkityksen ja toisaalta liikkumattomuuden haasteet. Eli kyllä siellä tunnistetaan niin kuin hyvin vahvasti se, että jo niin kuin lapsilla ja nuorilla on haasteita oman toimintakykynsä kannalta, mikä sen liikkumisen merkitys on oppimiselle, miten liian vähäinen liikkuminen uhkaa opiskelukunnolle, työssä jaksamiselle, maanpuolustuskyvylle, kriisin kestävyydelle, yleiselle hyvinvoinnille. Ja tunnistetaan myös tämä niin kuin kansantaloudellinen haaste, joka sitten niin kuin yrityksissä näkyy tietysti ja muilla työpaikoilla näkyy. Tekin olette ottanut paljon esille näitä sairauspoissaoloja ja muita asioita, mutta että esimerkiksi tuossa kun UKK-instituutti on laskenut liikkumattomuuden kustannuksia ja liiallisen paikallanolon kustannuksia, niin se on miljardibisnestä, että me yhteensä päädytään vähintään noin 4,7 miljardia euroa vuodessa. Ja siinähän ei ole ainoastaan nämä terveydenhuollon kustannukset, vaan se tulee, niin kuin jos ajatellaan työikäisten näkökulmasta, niin se tulee sairauspoissaoloista, työkyvyttömyyseläkkeistä, ennenaikaisista kuolemista jopa. Ja siinä on huomioitu niin kuin tämän liikkumattomuuden vaikutus tuloverojen menetykseen, maksettuihin työttömyysturvaetuuksiin ja tämän tyyppisiin asioihin. Eli tämä tulee aika monesta suunnasta sitten vastaan siinä vaiheessa, kun asiat niin kuin huonolle tolalle menee, mutta niin kuin tässäkin olette tuonut esille, niin se ennaltaehkäisy on niin kuin se merkittävä asia. Ja tuolla hallitusohjelmassakin puhutaan siitä, että tavoitteena on kääntää liikkuminen kasvuun jokaisessa ikäryhmässä, ja tämän toteutumiseksi sinne on kirjattu erittäin mittava niin kuin liikunnallisen elämäntavan ja toimintakyvyn poikkihallinnollinen Suomi liikkeelle -ohjelma. Ja siellä on muitakin nostoja toki tämmöisen niin kuin elinvoimaisen ja niin kuin houkuttelevan ja innovatiivisen työelämän puolesta, jossa kiinnitetään huomiota just näihin asioihin, mitä tekin olette tuonut esille, työvoiman saatavuuteen, veto- ja pitovoimaan ja innovaatiokykyyn ja tämän tällaisen. Ja kaikessahan siinä on takana sitten se vahva työkyky ja työvoiman saatavuus tässä tilanteessa, kun meillä kuitenkin väestö vauhdilla ikääntyy ja työuria
pitäisi pidentää, että se haastehan tulee siitä, että meidän pitäisi jaksaa hyväkuntoisina, oppivina, muistavina, tuottavina yhä pidempään työelämässä, ja samanaikaisesti me tiedetään, että jos tämä kehityssuunta ei käänny, niin sitä hyväkuntoista työssä jaksavaa ja siitä myös hyvin palautuvaa työvoimaa niin on yhä vähemmän. Mutta että hallitusohjelmassa siellä Suomi liikkeelle -ohjelman kirjauksissa on minusta erittäin vahva kirjaus siitä, että työssä jaksamista tuetaan ottamalla liikkuminen keskeiseksi osaksi työkyvyn ja työelämän kehittämistä. Selvitetään työnantajien vaikuttavimmat keinot edistää työntekijöiden fyysistä aktiivisuutta yhteistyössä työterveyshuollon kanssa. Ja siellä on myös vahvat kirjaukset elintapaohjauksen ja liikuntaneuvonnan saamisesta kunnissa ja hyvinvointialueilla hyödyntäen samalla terveysteknologian mahdollisuuksia. Puhutaan kävelyn ja pyöräilyn edistämisohjelman päivittämisestä, luonnon virkistyskäytön vahvistamisesta ja niin edelleen. Eli nämä on kaikki sellaisia asioita, että kun me mietitään, että mitä työnantaja voi tehdä tukeakseen henkilöstönsä liikkumista siellä ennen työpäivää tai työpäivän jälkeen, eli miten voidaan tukea sitä työmatkoilla liikkumista, niin siellähän se kävely- ja pyöräilyn edistäminen on ihan yksi keskeisiä keinoja, joilla voidaan niin kuin lisätä liikettä sinne ruuhkavuosissa eläviin, kuka mistäkin syystä, niin esimerkiksi päivän lomaan työmatkoja hyödyntämällä. Tämä on myös niin kuin ympäristön näkökulmasta nämä on kestäviä ratkaisuja. Sitten tässä esillä oli hirveän hyvin teilläkin se, että miten siellä työpäivän aikaista liikettä voidaan lisätä. Niin sehän on aivan oleellinen asia, jos me ajatellaan niitä töitä, joissa ollaan paljon paikallaan, istutaan tai seistään paljon paikallaan, että miten saadaan lisää liikettä sinne. Ja siinähän me kaikki vähäisesti tai enemmän liikkuvat ollaan niin kuin samalla viivalla. Eli jokaiselle on hyödyksi se, että keskeyttää sitä pitkäaikaista paikallaan oloa. Ja toisaalta sitten taas, jos on fyysisesti kuormittavaa työtä, niin se työhön valmistautuminen, siis kehon lämmittäminen liikkumalla ennen raskaisiin vaikka nostotöihin tai muihin ryhtymistä, niin se vähentää työtapaturmariskiä. Tiedetään se, että tämmöiset niin kuin vastaliikkeet yksipuolisesti kuormittavaan työhön niin myös niin kuin edesauttaa sitten niin kuin työstä palautumista ja ylläpitää tuki- ja liikuntaelinten kuntoa. Tässä on niin kuin paljon, mitä me voidaan siellä työpäivän aikanakin tehdä, jotta toimintakyky pysyy yllä ja työstä myös palaudutaan. Ja sitten totta kai on monia keinoja, niin kuin tässäkin on kuultu, sekä henkilöstöetuuksien että yhteisen liikkumisen avulla tukea sitä vapaa-ajalla tapahtuvaa liikkumista. Eli nämä kaikki asiat on siellä otettava huomioon. Ja kun tässä puhuitte näistä vähäisesti liikkuvista työntekijöistä, sehän on aina se kysymys, että miten me saataisiin juuri ne henkilöt liikkumaan, jotka eniten kaipaisivat sitä liikkeen lisäämistä. Niin tässä, niin kuin, mihin hallitusohjelmakin kiinnittää huomiota, on tämä vaikuttavimmat keinot yhteistyössä työterveyshuollon kanssa ja nostaa tämän kuntien liikuntaneuvonnan yhteistyössä hyvinvointialueiden kanssa esille. Eli tämä on myös sellainen asia, mitä kannattaa niin kuin miettiä siellä ja mihin myös tämä Suomen aktiivisin työpaikka-kartoitus, josta kohta vähän tarkemmin, niin kiinnittää huomiota, että millaista se yhteistyö siellä työterveyshuollon kanssa on, mitä voidaan tehdä yhdessä työterveyshuollon kanssa, jotta tunnistetaan ne henkilöt, jotka hyötyisivät liikkeen lisäämisestä tai muihin elintapoihin vaikuttavista asioista, minkälaisia tukiprosesseja on mahdollisesti tarjolla, joko siellä oman työterveyshuollon kanssa ja kautta, tai sitten muita palveluntuottajia, tai esimerkiksi kunnan tai muita palveluntuottajia hyödyntämällä, tai sitten vaikka sinne kunnan liikuntaneuvontaan ohjaamalla, että liikuntaneuvontaakin maksutonta on tarjolla jo yli puolessa Suomen kunnista. Ja tässäkin liikunnan aluejärjestöt on hyviä kontaktipintoja sitten kysellä lisää näistäkin asioista, mitä liittyy esimerkiksi liikuntaneuvontaan ja elintapaohjaukseen. No sitten me ollaan Olympiakomiteassa hyvin vahvasti tukemassa tätä Suomi liikkeelle -ohjelmaa ja näitä isoja hallitusohjelmatavoitteita. Ja oikeastaan niin kuin liittyy siihen, että jo tuossa syksyllä niin tasavallan presidentti Sauli Niinistö haastoi kaikki suomalaiset osallistumaan liikkumishaasteeseen kävelemään. Ja me jaetaan tämä huoli tästä asiasta tai tästä suomalaisten toimintakyvystä yhdessä muiden isojen yhteiskunnallisten toimijoiden kanssa. Ja on sen takia niin kuin käynnistettykin sitten Kuntaliiton työmarkkinakeskusjärjestöjen
Ylen ja muiden isojen toimijoiden kanssa tämmöinen Suomi toimintakykyinen maa ja kansa -konsepti, jonka tarkoituksena on rakentaa tätä muutosta kohti parempaa toimintakykyä maassamme vuosikymmenien ajan. Tämä konsepti julkistettiin itse asiassa viime viikolla urheilugaalassa, samalla kun julkistettiin Suomen aktiivisin työpaikka ja esiteltiin finalisteja. Ja tasavallan presidentti Sauli Niinistö toimii tämän konseptin suojelijana. Tässä on kyse siitä, että halutaan ilmiöittää tämä asia, saada niin kuin asia niin kuin selvästi puheeksi ja tahot, kaikki teidätkin mukaan siihen, että me yhdessä edistetään suomalaisten liikkumista ja toimintakykyä. Ja tarvitaan niin kuin jokainen taho, jokainen organisaatio mukaan, jokainen yksittäinen ihminen mukaan, että me saadaan tämä kehitys kääntymään maassamme. Tämä tukee osaltaan tätä Suomi liikkeelle -ohjelmaa, viestinnällisesti vahvistaa sen vaikuttavuutta ja ilmiöittää kaiken kaikkiaan niin kuin liikkumisen edistämistä. Mä laitan tuonne chattiin linkin, niin näette, että mistä tässä kaikessa on kysymys, ja kutsun tässä niin kuin mukaan siihen, että myös nyt paikalla olevat työpaikat niin kuin ilmoittautuu mukaan ja tekee omat lupauksensa siitä, että miten ovat itse edistämässä henkilöstön liikkumista ennen sitä ja jälkeen työpäivän ja siellä työpäivän aikana. Eli halutaan kutsua kaikkia mukaan tähän. Ja yksi sellainen konkreettinen tapa, jos laitat sieltä Reda esille vielä seuraavan dian, niin on se, että jos ette ole vielä kartoittaneet tällä Suomen aktiivisen työpaikkakartoituksella sitä oman yrityksen tai muun työpaikan henkilöstöliikunnan tilaa, niin se kannattaa tehdä, vaikka olisi ihan aloittelija vasta. Vaikka tietää, että ei nyt tule sellaista menestystä ehkä kuin näillä 3 finalistilla, niin jostain se pitkäjänteinen työ pitää aloittaa, ja se on tosi fiksua aloittaa tekemällä tämmöinen kartoitus. Tai sitten seurata sitä kehittymisen tilaa, vaikka olisi jo kuinka pitkälle, niin aika ajoin, että mitkä on ne seuraavat asiat, jotka kannattaisi laittaa kuntoon ja mistä asioista kannattaa pitää kiinni, että mikä meillä menee jo hyvin. Eli tämä on hyvin yksinkertainen tämä asia, miten tämän saa edistymään. Että tuolla netissä voi vastata kyselyyn, ja siinä kyselyssä käydään läpi 9 henkilöstöliikunnan osa-aluetta, joita tutkitusti tiedetään, että niillä on merkitystä tämän henkilöstöliikuntainvestoinnin kohdentuvuuden ja vaikuttavuuden kannalta. Et kun tuossa hallitusohjelmassakin puhutaan siitä, että etsitään ne vaikuttavimmat keinot, niin siellä on aika laajasti tästä johdon sitoutumisesta työterveyshuoltoon, liikkumisen viestintään ja kaikkeen muuhunkin katettu nämä osa-alueet. Et jos siitä saa semmoisen idean, että mitä kaikkia asioita kannattaisi tehdä, jotta saisi tämän henkilöstöliikunnan kohdentumaan myös niihin vähäisesti liikkuviin. Ja kartoituksen jälkeen, kun siihen sitten olette vastannut, niin saatte liikunnan aluejärjestöjen asiantuntijalta palautekeskustelun yhteydessä kattavan raportin, tiedon siitä, että mikä teillä on jo niin kuin hyvää ja toimivaa myös suhteessa muihin suomalaisiin työpaikkoihin, ja mitkä olisi sellaisia asioita, mihin kannattaisi nyt erityisesti kiinnittää huomiota. Ja sitten lähteä kehittämään pitkäjänteisesti asia kerrallaan, ottaa vaikka joku vuositeema, niin joku juttu sieltä, minkä kautta sitä henkilöstöliikuntaohjelmaa pystyy pikkuhiljaa rakentamaan yhä niin kuin kohdentuvammaksi ja vaikuttavammaksi. Ja sitten esimerkiksi 2 vuoden päästä voi uudelleen arvioida sen tilanteen. Että on erinomainen työkalu siihen, että saa hyvän nykytilan kuvauksen ja selkeät suositukset siihen, että mitä asioita kannattaisi jatkossa tehdä. Ja sitten jos tosiaan saa yli puolet siitä tarvittavasta pistemäärästä, niin saa myös tämmöisen aktiivisen työpaikan sertifikaatin tunnustuksen, jolla voi viestiä työnantajakuvan näkökulmastakin siitä, että meillä on työpaikka, jossa näihin asioihin kiinnitetään huomiota. Eli tästä lisätietoa sitten liikunnan aluejärjestöiltä, että miten käytännössä tämän voisi helposti tehdä. Ja esimerkiksi ne omat kehittämistoimet voi olla teidän lupaus Suomelle, että miten olette lisäämässä liikettä oman henkilöstönne keskuudessa. Ja muistetaan se, että henkilöstöliikunnan barometrissakin niin aika monet vähäisesti liikkuvat vastaa, että lisäisi liikettä, jos työkaveri pyytäisi mukaan. Niin näillä sanoilla ehkä kannustan siihen, että mitä tekin olette tuonut esille, että mikä sen kulttuurin ja toimintakulttuurin, tapakulttuurin ja yhteisön merkitys on siinä, että miten me niin kuin tuodaan sitä liikkumista ihan osaksi meidän jokapäiväistä työarkea. Näillä sanoilla tsemppiä kaikille ja oikein liikuttavaa tätä työvuotta.
Kiitos Matleena, erinomainen alustus ja tuossa keskeiset nostot hallitusohjelmasta. Chatissa linkkiä tulee myöskin sitten jälkipostissa porukalle. Meillä alkaa olla pikkuhiljaa homma paketissa. Tuosta löytyy tosiaan linkkejä ja niitä tulee myös jälkikäteen, jos toi kartoitus kiinnostaa ja haluatte seurata ehdokkaiden ja finalistien jalanjäljissä tässä ja lähteä kehittämään sitä omaa toimintaa. Ja erityisesti lämpimät kiitokset ja onnittelut vielä kaikille finalisteille. Ja kuten tuossa Matte totesi, niin erinomaista ja liikunnallista vuoden jatkoa kaikille.